Täällä näköjään alkoi just ukkonen näköjään alkoi. Täällä oli viime yönä, oli todella kova ukkonen löytyy. Mä tuossa vähän mainostin tätä striimiä, niin, niin oli todella kova ukkonen löi viime yönä. Se meni tuosta vuoren päältä meni ja toisella puolella oli täysikuu ja toisella puolella oli valtavanmoinen salamointi ja kauhea tuuli ja välillä meni aivan tyyniksi, niin tässä keli muuttuu. Niin mutta vettä ei ole satanut siis huhtikuusta eteenpäin niin tasan 3 päivää sellainen, niin kuin, että kuivaa on kyllä täällä ja että semmoista plus 28 ja 36 välillä on ollut niin kuin käytännössä koko aika. Että kelit on ollut aivan mahtavat, että nämä kemikaalivanat veton lopetettiin täällä toukokuun alkupuolella kuin seinää. Että niitä ei ole näkynyt enää ollenkaan. Että mä oon näitä dokumentoinut tuonne omalle tänne YouTube-kanavalle, että näistä kemikaalivanoista. Että. Ja sitä ennen Madridin sitä Naton tätä kokousta, niin se oli varmaan 2-3 viikkoa ennen sitä, niin se lopetettiin, että sen jälkeen ei ole näkynyt nyt enää mitään. Että. Tämä, että niitä ei suostuta analysoimaan niitä rokotteiden sisältöä, niin on minusta erittäin paha merkki. Eli siis miksi ei sitä tehdä? Olisi varmaan helppoa suomalaisten jonkun laboratorion tutkia, mitä se sisältää. Että, mutta siis se, näihin analyyseihin liittyen, niin siis mä sain tänään haltuuni semmoisen italialaisten tekemän 35-sivuisen analyysin verestä ennen rokotusta ja sen jälkeen. Ja sitten oli tehty vielä noin 1000 muuta analyysiä useamman kerran rokotteita saaneille. Mä laitoin tuonne private chatin puolelle siitä linkin. Siellä on 10 kuvia siitä, että mitä tapahtuu. Ja tota kannattaa ehkä katsoa. Mä luulen, että tässä olisi Positiivellekin niin kuin uutisen poikainen tässä asiassa. Ja se on niin kuin katselijoille tiedoksi, niin se löytyy mun twiittivirrasta tältä päivältä. Ja mä siis tallensin sen omalle palvelimelle, niin se on PDF-dokumentti, jonka voi ladata sieltä sitten itselleen. Ja se näyttää aika pahalta ne mikroskooppikuvat, ja mä itse asiassa pyysin patologi Seppo Sutiselta siitä kommentteja myöskin tästäkin dokumentista. Ja mä en niin kuin keksi myöskään semmoista, että miten, jos mä palaan tuohon aikaisempaan keskusteluaiheeseen, mitä Antti sanoi tuossa, että miten ihmiset saisi tästä herätettyä, niin ei mullakaan mitään niin kuin viisasti kiveä tässä ole. Siis jos ihminen on itse ottanut vaikka 3 rokotetta, niin se ei meinaa millään myöntää itsellään, että on tullut tehtyä mahdollisesti elämässä suurin virhe. Ja vielä pahempi tilanne on se, jos on niin kuin omalle puolisolleen tai lapsilleen vaatinut esimerkiksi tai suositellut niiden rokotteiden ottamista ja sitten siitä tulee komplikaatioita. Eli minähän tästä laitoin Lohjan kaupunginvaltuutetulle kaikille viestiä, koska mä viime vuoden elokuussa vaadin, että koronarokotukset keskeytettäisiin Lohjalla vuodeksi, ja siihen ei kukaan reagoinut mitenkään, sitä ei päästy edes äänestämään sitä asiasta, koska kukaan ei kannattanut sitä esitystä. Ja mä laitoin nyt heinäkuussa sitten viime vuoden kuolleisuustilasto kaikille Lohjan kaupunginvaltuutetuille, että laskennallisesti 40 näistä 5000 osuu Lohjalle, ja mullakin on alkanut lähipiiriin osua jo siis yksi kuolemantapaus, yksi aivoverenkiertohäiriö, ja sitten yksi syöpä. Ja nämä on kaikki sellaisia, joita, tai tämä syöpätapaus ehkä on tunnistettu, että se varmaan johtuu tästä koronainjektiosta, mutta nämä 2 muuta niin ei ole mun tietääkseni ole liitetty mitenkään koronainjektioon. Eli näitä peitellään tällä hetkellä, mutta nämä näkyy kokonaiskuolleisuudessa, koska se on järkyttävän paljon korkeampi. Viime talvena 13,6% korkeampi kokonaiskuolleisuus kuin aikaisempina vuosina. Sitten kun puhutaan viruksista, että silloin heti kun toi skene alkoi, niin tämä mitä mä nyt tuossa puhuin aikaisemmassa striimissä, Euroopan johtava suolistoasiantuntija, tämä Marion, niin hän heti ilmoitti mulle, että siellä on niin kuin ansa siellä rokotteessa ja että pitää kaikille tutuille sanoa, että missään tapauksessa ei saa ottaa. Ja hänellä on sitten niin kuin järkyttävän kovat suhteet, koska sillä on niin kuin periaatteessa puolen maapallon suolistoasiantuntemus on niin kuin hänen näppien alla. Niin.
niin voidaan sanoa, että totta, niin sitä paljon korkeampaa totta, niin tasoa ei nyt löydy täältä maapallolta. Mutta totta, niin sit toinen kaveri otti yhteyttä sit siitä, kun Turkkihan nyt on iso tällainen toimija monellakin terveydenhuollon alalla, niin se otti sitten yhteyttä meikäläiseen, kysyi näistä maskeista, että onko niinku tarvetta, ja tota, niin nauroi tätä kiinalaista touhua. Sanoi, että siellä on 9000 tehasta, mitkä tekee noita feikkejä. Eli mille ei ole mitään merkitystä. Ja sitten vaikka se olisi se FFP3, missä nyt on kaikkein suurin suoratin homma, mutta kun se menee vähän itsepäin, että se suojaa tavallaan, että se ihminen tai nyt joku kirurgi leikkaa, niin että sieltä ei lennä niin kuin tavaraa eikä toistepäin. Silmät on auki. Mulla on muutama kaveri saanut kyynelkaasua ja tietää kyllä, että et hyvin pelaa. Sitten kun ajattelee, että miten paljon pienempiä on jotkut viruspartikkelit, niin huhhuh. Että se on just kuin Ossi sanoi, se on koko vartalo puku. Muutenhan voisi sanoa kaikille maailman armeijoille, että ei, meillä on biologisia aseet vastaan, niin on maailman paras ja halvin systeemi. Laitetaan tulla rätit tuohon naamalle. Tähän tässä muuta kuin soitelleen sotaa vaan. Että johan sielläkin näkee, että jos on biologiset sodan käynti, niin se on ihan koko puku ja pitää olla ne maskit naamalla. Siis ei tämä kangasmaski, vaan ihan oikea hengitys koneisto. Mähän soitin tuonne Iltalehteen tuosta muutama viikko sitten, löytyy mun kanavalta, niin siellä oli Iltalehden uutispäällikkö, oli puhelimen päässä. Ja hän sehän paljastui hyvin nopeasti, että hän on agendatoimittaja, ja hänhän löi mulle puhelimen korvaan sitten, mä muun muassa kysyin tästä, että miten kommentoitte tätä asiaa, että Iltalehti ja koko valtamedia on lopannut tätä, että esimerkiksi kolmatta piikkiä sillä pelolla, että jos et ota, niin joudut teho-osastolle. Niin, kaikki rokottamattomat on täyttäneet teho-osasto, mutta sehän sitten myöhemmin paljastettiin, että se oli täysin valhe. Että siinä tuli julkisen sananeuvoston langettava päätös, että ei pidä paikkaansa. Ja tällä verukkeella erittäin monihan on ottanut sen piikin sen takia, että he ovat pelänneet, että he joutuvat sinne teho-osastolle. Ja nythän tätä 4. ja 5. lopataan sillä kuolemanpelolla jo. Ja sitten tämä, mistä Antti sanoi, mikä on niin kuin se, että meillä ei ole enää debattia eikä keskustelua. Tässäkin mehän ollaan samanmielistä porukkaa. Meillä pitäisi olla tässä niin kuin puolet tai vähintään kolmasosa vastapuolta, että meillä olisi debatti. Me voitaisiin argumentoida tieteellä, me voitaisiin käydä niin kuin väittelyä. Meillä ei ole minkäänlaista debattia. Että me ollaan tällaisessa konsensushypnoosissa, missä, tai tällaisessa psykoosissa, missä niin kuin, samaa mieltä oleminen. Onko Suomessa positiota enää edes? Ei. Ei joo. Tai on meillä VKK. Me ollaan asetettu itsemme ainoaksi opposition puolueeksi niin kuin eduskunnassa ja asemoitu. Ja se on niin kuin tavallaan, se on, koska meillä ei ole. Sitä mieltä, että nyt ne, jotka menee neljännelle, niin heidän päätä ei varmaan käännä enää mikään, mutta tässä on joka päivä on tullut niin kuin viestiä siitä ykköspiikin, kakkosta, kolmospiikin ottaneelta, ketkä ei aio ottaa enää yhtään ainottakaan. Ja tuossa VKK Jarno Vähäkannu laittoi mulle tuosta yhden videon. Tuollahan on joku tämmöinen iso suljettu ryhmä, piikkivaurioisten ihmisten suljettu ryhmä, missä mä katsoin erittäin surullisen videon, katsoin tuossa ennen striimin alkua eräs henkilö siinä kertoi, että hän oli viime vuoden puolella ottanut, siis yhden piikin ottanut. Ja se on aivan järkyttävä se tarina, että ja se on edelleen on tilanne päällä, että se on pikkasen parantunut ja kesä pitäisi olla niin kuin tervettä aikaa, meillä on D-vitamiini, aurinko, lämpöä, ihmiset liikkuu paljon ulkona ja näin poispäin. Niin ei pitäisi olla mitään tämmöistä flunssakautta eikä minkään näköistä, niin nyt siellä on niin kuin joka toinen kipeänä. Ja mikä tässä on niin kuin ennen kaikkea, kun tullaan tähän sheddingiin nyt. Tämä on niin kuin ihan todellinen, tämä on niin todellinen tämä ongelma niin kuin tässä, että niin kuin viime striimilläkin taisin sanoa sitä, että eräs seuraaja, nuorempi nainen, niin lasten tarhassa töissä, missä kaikki on piikitetty, kaikki lapset on piikitetty,
ja kaikki hoitajat tai siis nämä lastentarhan opettajat on piikitetty. Hän on ainoa, joka hän on ottanut. Siellä on kaikki kipeänä, hän on ollut viimeisen kuukauden kipeänä ja lääkärit ei niinku tiedä mitään ja hän on yrittänyt sanoa, että voiko tämä olla niinku jotain sheddingiin, että älä viitti tollasi, että sä olet niinku aletaan niinku puhumaan luulosairaudesta ja tällä henkilöllä niinku tukka lähtenyt päästä puoliksi ja näitä on niinku oikeastaan jo useampia ja ihmiset kärsii siis se yleisin ongelma, mikä on tästä sheddingistä on pääkipu. Ja niin kuin Kalevi Korento silloin sanoi, että ihan alussa sanoi, että jos pääkipu tulee ja osa ihmisistä jopa haistaa sen piikkiproteiinin tai mitä se nyt sitten onkaan, niin silloin jos pääkipu tulee, niin välittömästi pois paikalta. Joku sanoi, että no mitä mä sitten teen, että enkö mä voi olla siellä töissä? Niin mä oon sanonut jokaiselle, tämä on älykkyysosamäärä testi myös, että mitä sä haluat? Ilman terveyttä sulla ei ole yhtään mitään. Että kumman sä valitset sen rahan, että sä olet siellä töissä ja sä myrkytät itseesi ja mahdollisesti joudut siihen samaan tilaan. Mä en tiedä, kuinka pahaksi toi voi mennä, jos ihminen altistaa itsensä joka päivä näille piikin ottaneiden sille, mitä he erittävät siihen ilmaan. Ja myös sitten hilseilevätkin ja eritteiden mukana. Ja tämä on ihan järkyttävää tämä palaute, niin mä oon sanonut jokaiselle, että jokainen tekee oman päätöksensä. Mä en suosittele ketään, joka kärsii näistä oireista. Se voi tulla jopa kolmannen henkilön kautta. Nyt haluaisin kysyä tässä herroilta, että ootteko te huomanneet omalla kohdallanne jotain tällaista reagointia? Onko havaintoja sellaisesta kellään? Mä voin vaikka aloittaa. Niin kyllä siis tuossa siinä kohtaa, kun oli toka piikityskierros menossa, niin sitten jos menin vaikka kirjastolle tekemään jotain datailuhommia, niin sitten aina jommalle kummalle puolen tänne rintaan, niin hiljien valtimoon tai laskimoon tai johonkin, niin rupesi kyllä pistään silleen, että alkoi oikeasti pelottaa. Ja sitten tajusin olla enemmän kotona ja vetää vähän enemmän just sitä havunneulasteetä ja tämmöistä. Ei ole nyt... En edes muista itse asiassa enää, miltä se tuntuu, mutta se oli, niin kuin, se oli jatkuvaa, aina kun meni niin sanotusti ihmisten ilmoille, niin senkin takia tuossa niin kuin viime talvena loppuvuodesta ja tälleen, niin, tai no joo, sanotaan niin kuin viime loppusyksy, ja oli lokamarras joulukuun, oli just sellaista, että ei hitto, että ei tässä vaan oikeasti niin kuin kannata mennä ihmisten ilmoille. Mitä taas sitten muut on sanonut, niin heti kun tuli vaikka eka piikityskierros, niin sitten jos mulla vaikka kaveri tekee jotain tämmöistä hommaa, vähän niin kuin jamikin, että ottaa tälle, hoitaa asiakkaita tälle manuaalisesti, niin sanoi just, että hänelle tuli pientä päänsärkyä, mutta sitten vaimo reagoi tosi voimakkaasti, kun alkoi tulla piikitettyjä potilaita sinne ja lapset reagoi myös. Ja se tuntuu olevan aika selkeä näissä, että enemmän tuntuu naiset kärsivän ja ehkä lapsillekin voi olla aika rajuja nämä shedding-oireet. Mulla ei henkilökohtaisesti ole ollut kyllä minkäännäköisiä oireita. Mä oon ottanut vasta-autolla triplapiikettyä, tuplapiikettyä, ties kuinka moni. Aina, mikä mulla on tapahtunut, niin sain sen koronan triplapiikiteltä asiakkaalta. Niin se on niin kuin ainut mun mielestä, niin kuin mikä on niin kuin läppä tässä koko hommassa. Että mä en ollut niin kuin koko tänä aikana niin kuin kipenä yhtään. Se on ainut ja mä tiedän, että se on ollut tasan tarkkaan johtu myös siitä, että mulla oli ihan jäätävä stressi päällä. Ja se oli just silloin, kun oli se konvoi ja sitten oli muuta, niin sit tavallaan... Niin kuin, mä jo siellä konvoissa vähän niin kuin fiilistelin, että no niin, nyt on varmaan tuossa kipeäksi, ei tullut. Sitten otin sen yhden asiakkaan vastaan, niin se oli niin kuin, että pistän niin kuin vaan enemmän sen stressin piikki, että se oli niin kuin tapa sitten vaan pysähtyä ja sitten oltiin 5 päivää kuumessa ja that's it. Joo kyllä on ollut, on havaittu vaikutuksia, että on altistuksia tullut, mutta että tietysti tuossa meidän puolilla on se hyvä, että siinä ympärillä on aika paljon ihmisiä, mitkä on tietoisia asiasta, niin siinä harvemmin käy sellaisia, ketkä on ottanut piikkejä. Että, mutta että silloin, kun niitä on käynyt, jos niidenkään on pitkän aikaa tekemisissä, niin kyllä sen silloin alussa huomasi, että kyllä sieltä vähän oireet tuli. Joo, itsellään sen ensimmäisen piikityksen jälkeen
niin tota, kyllä mä huomasin ihan selvästi niin kuin sitä pääkipua. Se oli ihan selvä, kun kauppaan meni. Mä aloin itse miettimään, kun mua niin kuin haukuttiin silloin, kun mä puhuin näistä, että sä oot luulosairas, sä kuvittelet itsesi, että näitä. Mutta mä, niin kuin, mä itse niin kuin mietin myös sitä, että kuvittelenko mä niin kuin, että näitä, että ihmismielellä on valtava vaikutus, mutta mä niin kuin menin useita kertojakin, kävin kaupassa ja mä en niin kuin miettinyt asioita ollenkaan. Mä saatoin olla ihan vaikka puhua puhelimessa tai vastata viestiä, oli jollain ihan niin kuin omissa ajatuksissa, ja sitten mä katsoin ympärille ihmisiä, niin kuin, että kun oli rätit päässä, kulki siellä ja muita, ja oli sitä psykoosia ja muuta siinä, kyllä se vaan tunsi ihan selvästi sen pääkivun, ja mähän niin kuin myös haistoin sen ihan välillä. Ei sitä ollut aina. Joku sanoi, että tämäkin on keksitty, mutta tämä ei voi olla paskaa, koska sitä niin moni on kertonut siitä, että se haistaa toisista ihmisistä ihan selvästi. Toiset erittää enemmän ja toiset vähemmän. Kuka on saanut täyttä tavaraa, kuka on saanut placeboa, kenen terveydentila on parempi, kenen huonompi. Marko, esimerkiksi mun työntekijäni, se on kilpaurheilija, se tästä johtuen sitten tietenkin käy kilpailuissa, niin se on useamman kerran sanonut, että metallin maku tulee suuhun. Juuri tämä. Ihan sillä kysyin, koska siis mä oon pitänyt itseäni ihan oikeasti, mun täytyy sanoa, että mä oon pitänyt itseäni melkein hulluna, mutta siis mulla on sitä päänsäryllä reagoimista. Ja se alkoi silloin joskus reilu vuosi sitten, ja mä en ajattele tätä asiaa millään tavalla, niin kun mua ei ollenkaan pelota niin kun olla ihmisten ilmoilla tai mitään sellaista, mutta joko mulle on tullut niin kun migreeni tässä vuoden sisällä, joka tulee aina niin kun julkisilla paikoilla, tai sitten mulla on joku miksi mä reagoin tietyllä tavalla, mutta jotenkin tuntuu, että se herkkyys myös on niinku lisääntynyt, että mä oon tehnyt vähän samaa kuin Olli, että mä rupesin niinku miettimään, että ihan oikeasti, niinku, että pitäisiköhän olla vähän enemmän niinku omissa oloissa. Ja sitten mä oon jotenkin yhdistänyt, että aina kun on tämmöiset niinku massa, että jengi käy todella paljon niinku hakemassa vaikka noita piikkejä, niin sitten jotenkin tuntuu, että se on niinku pahempana. Ja kyllä mä oon niin kuin pitänyt itteeni ihan oikeasti täysin luulosairaana. Mut niin kuin... Joo, olisiko siellä Trans-Tolvanen? Ennen kuin mä kadotan ton grafeeni, eli se on sillä viisi, nyt on raportteja tullut, että siinä injektiossa ei ole niin kuin sitä niin kuin tavallaan, siinä on niin kuin ne ainesosat sen tekemiseen, keho itse rupeaa tuottamaan sitä grafeenia. Ja siksi se levittää sitä myös niitä ympäristöitä. Myös minä, joka olen rokottamaton, niin varmasti on keho täynnäkin grafeenia pelkästään sen takia, että olen ollut injektioiden kanssa niin kuin tekemisissä. Että se, niin kuin ne tuottaa sitä myös sitä grafeenia. Mä olen kuullut tämmöistä, että tämä grafeeni, tätä tulee niin kuin muualtakin elintarvikkeista, että sitä ei ole pelkästään... Niin kuin näissä, kun äsken mainitsit, että aineissa käy yhdessä tuottamaan sitä. Se on grafeeni alkuperäismuoto, ja sitten kun se menee kehoon, niin se on grafeenioksidiksi, mutta sitten se leviää sitä kautta. Ja kun mä muistan, että mä olen nähnyt jonkun semmoisen videon, missä on niin kuin jotain kelloksi muroja jenkkimarkkinoilla, ja siellä on ollut niin kuin tavaraa sisällä, niin on vaan sillä just, että... Siis mun käsittääkseni toi Marianne Kiukkonen näytti tässä kauan, taisi olla vissiin viime syksynä vai milloin se oli, että näytti videon tuossa IG:ssä, että hän oli ostanut suomalaisia teepusseja ja hän rikkoi sen teepussiin ja levitti sen teepussin sisällön siihen ja laittoi magneetin. Hän tarttui hyvin paljon sitten tavaraa siihen magneetin. Mun kollega teki, kun sillä kävi piikitettyä, hän saa hieroja parantaa, niin se teki suoraan testejä, että se laittoi magneetit niihin kohtiin, mihin olkapäihin oli tullut pistokset, niin hyvin pysy. Ei se nyt ihan normaalit kuulosta. Ja tässäkin oli, niin tämä oli ihan virallisista lähteistä, niin kun
PubMedissä esimerkiksi löytyi noista DNA-injektioista, että se, että ne saadaan toimimaan, niin se tarviikin niitä magneettisia partikkeleita, että se saadaan ajettua sinne solun sisälle. Jep. Niin tämäkin asia todennäköisesti, kun tässä pikkusen aikaa kuluu muutamia kuukausia, niin sitten todetaan, että joo, kyllä siellä on magneettisia partikkeleita, että se saadaan se solun sähkötoiminta sotkettua sillä tavalla, että se saadaan se messengeri RNA sinne sisälle. Niin ei, tämähän on niinku tällaista, niinku, kyllä mäkin olen nähnyt ja ihan lähetetty kaikkia kuvia ja videoita. Mullakin niinku paljon noita seuraajia, niin kyllä ne silloin, kun tämä magneettisuus huomattiin, niin kyllä ne magneetit pysyy. Ja sitten mitä voimakkaammalla magneetilla ihmiset veti käsivartta, niin näytti, niinku, että siellä on niinku jotain nestettä tai jotain siellä käsivarressa sisällä, mikä niinku oikeasti sille, että se iho näyttää venyvän. Niin, onhan toi ihan crazyä oikeasti, että aivan täyttä skifiä. Tuossa tuohon piikkiproteiiniin, kun tuosta kysyttiin tuossa näytöllä, että miten se niinku hyppää, miten se niinku menee, no samalla tavallahan se menee kuin normaali flunssa, jos no, mä en usko enää mihinkään luontaisiin tämmöisiin viruksiin, että musta tuntuu, että meitä on myrkytetty jo todella pitkään ja yritetty sairastaa ihmisiä. Että mä en tiedä, kun mä oon niinku tässä mun seuraajilta saanut viestiä niinku useasta eri henkilöltä on tullut tätä, että se on mennyt jopa niin paljon, että lapsi on tai aviomies on esimerkiksi ollut töissä tai koulussa tämä lapsi. Se on tullut sieltä sitten päivän päätteeksi 8 tunnin jälkeen kotiin. Tämä äiti on ollut pienen lapsen kanssa kotona. Hän on ollut tämmöinen imetysikäinen lapsi. Niin se on mennyt siihen äitiin. Äiti on saanut jonkun tasoisia oireita, ja hän on imettänyt sitä lasta. Se on mennyt sinne lapseen, sinne vauvaan saakka, niitä oireita. Ja näitä on hyvin paljon, että tämäkin tässä samasta perheestä, niin poika tuli kotiin ja oli valittanut, että koskee vatsaa ja päähän, ja sydämessäkin tuntii ouolta, ja hän oli sitten kotona niin mennyt vessaan ja ulostanut verta. Ja näitä on ollut todella paljon näitä tapauksia, ja nämä on ollut käsittääkseni juuri pahimpia silloin, kun on ollut nämä massapiikitykset just päällä, eli siinä sheddingia on ollut valtavat määrä. Tuossa oli, jos voi ottaa nopeat kommentit, niin tuossa Kartsa kysyy, että miten se, niin kuin se piikkiproteiini voisi hypätä ihmisestä toiseen. Niin kun noita dokumentteja on lukenut, niin mehän eritetään kaikenlaista silloin, kun me hikoillaan, virtsan kautta, hengityksen kautta, eli kun sun oma keho valmistaa, sen jälkeen kun ihmiselle annetaan mRNA-injektio, niin sun oma solu valmistaa sitä S-proteiinia, niin silloinhan sun oma keho erittää sitä, koska se on sun kehon tuotos, niin silloin se erittyy niin kuin nimenomaan vaikka hien kautta, hengityksen kautta, kaikissa kehon nesteissä, eritteissä, niin se on kaikkialla potentiaalisesti, koska niin kun, silloin kun nämä tuli nämä piikit, niin sehän sanottiin, että tämä ei ole niin kun mitenkään mahdollista, että se pikkasen se solu niin kun valmistaa sitä, niin kun, että sinne niin kun heitetään vaan se mRNA-messengeri ja sitten sun keho saa tiedon, että se osaa niin kun puolustautua sitä viruksen S-proteiinia vastaan. Mutta niin kun se, mikä oli aika varhaisessa vaiheessa, niin kun heräs oikeasti tuolta vakavasti otettavien tutkijoiden keskuudessa tämä kysymys, että no mikä se antaa sille sun niin kun keholle käskyn lopettaa sen S-proteiinin valmistamisen? Ja että kauanko se jatkuu, kauanko sun keho tuottaa sitä? Ja silloin kun sun keho tuottaa sitä, niin silloinhan sä potentiaalisesti erität sitä. Niin tämä on se selitys, eli ihan ihmisen omissa eritteissä, esimerkiksi hengitysilma ja hikoilu on semmoisia potentiaalisia, miten se voi erittyä ihmisestä ja siirtyä ihmisestä toiseen. Tälleen. Mites tuossa oli chatissa muutama kommentti, ja mä oon itse asiassa tästä itse kuulin jo silloin joskus viime syksynä eräs ystäväni
ystäväni kertoi tästä asiasta, että oliko se hänen sisko oli tuota sairaalassa, jossa on teho-osastolla tämmöisessä, missä hoidettiin näitä piikkihaittoja ja muita ihmisiä, ketä nyt ylipäänsä oli tällä osastolla, niin hän puhui tästä, niin kuin, että se oli ensimmäisiä kertoja, kun silloin tulee tästä, että sä laitat Bluetoothin päälle, niin tota, se Bluetooth antaa erikoisia sarjanumeroita. Ja hän oli mennyt yhteen huoneeseen, missä oli 6 henkilöä, ja se löytyi 6 sarjanumeroa. Ja nyt on hyvin paljon ihmiset puhunut tästä, ja on tullut jonkunnäköinen tämmöinen appi, minkä pystyy lataamaan, ja väitetään, että sillä pystyy katsomaan, että onko kaverisi ottanut sen injektion, tai onko hän saanut sen, juuri sen, mitä se sisältää mahdollisesti sen mikrosirun. Tästähän on puhuttu pitkään jo, ja onko kellään tähän niin kuin minkäännäköistä mielipidettä, tai oletteko perehtynyt tähän näin, niin kuin, että tästä puhuu todella, todella moni puhuu, ja tämäkin on salaliittoteoria, niin kuin Antti Jaane sanoi ja viimekin tässä, että kaikki, mitä me ollaan puhuttu, niin aina sanotaan, että se on salaliittoteoria. Sitten tulee 6 kuukauden, jopa 12 kuukauden päästä, se olikin sitten ihan niin kuin, siinä tulee uusi normaali, niin tuleeko tästä nyt sitten tästäkin uusi normaali 6 kuukauden tai 12 kuukauden päästä? Tämähän oli siis oikein jossain kohdassa. Antti, pakko keskeyttää, anteeksi. Mä tuossa katsoin eilen, kun se nyt oli, niin tämä mikä tämä Nokian tämä kehityspäivä? Pekka Lundmark. Pekka niin, Lundmark. Hän puhui avoimesti World Economic Forumissa, ja tässä on ollut Iltalehdessä juttu, Iltasanomissa on ollut juttu, ja Ylellä joka puolella on ollut valtamediasta puhuttu. Kun 2030 tulee 6G, ei me tarvitse enää tätä. Joo, joo. Tähän liittyen just se... On tässä se puhelin. Niin, Pekka, tähän liittyen just mä sanoin, että kattokaa ihmeessä se Kempe podcast, jossa on se Juha Kinnunen, kun se puhuu tästä. Ja siis periaatteessa, jos meillä olisi sitä grafenioksidia kehossa, niin me pystytään itse tuottamaan se energia. Eli ei enää niin kuin tarvittavalla myöskään ulkopuolista niin kuin energialähdettä. Ja onhan tuosta... Niin kuin, tuosta Bluetoothista kaikenlaista vänkää, kun tuosta rupesi olemaan huhuja jossain vaiheessa, niin kyllä mä lätäsin niin kuin itse Bluetoothin päälle ja hakuun. Mä olin tuolla julkisella paikalla, niin totta kai siellä näkyy niitä kuulokkeita ja kaikkea muuta, mutta en mä ole ikinä nähnyt sellaista määrää niin kuin Bluetooth-laitteita ja sellaisia, että ne on vaan niin kuin pitkiä numerosarjoja. I don't know what the fuck is going on, mutta niin erikoista on. Ja jokainen voi tehdä tuonne, että laittaa omassa puhelimessa, menee tuonne torille seisoo ja laittaa Bluetooth-haun päälle ja katsoo, mitä tapahtuu. Näkyy siellä, laitteita vai? Siellähän se solussa se energiantuotanto tapahtuu kropassa. Siellähän se on se meidän polttouuni ja ATP, kaikki tulee sieltä. Eli nyt kun se saadaan, että rokote pelaa niin sen solun kautta, niin eihän se tarvitse mitään muuta energianlähdettä. Samoin se puhuu se Kinnunen siinä Kempen podcastissa, että se on nimenomaan, koska me ollaan sähkötoiminta ja me keho tuottaa sitä energiaa. Jep. Niin me ollaan itse tavallaan, tavallaan tämän Lundmarkin kehopuhelimeen, niin sitä ei tarvitse niin ladata, vaan se on se meidän oma energia, joka pitää sen yllä. Ja kyllähän se niin ihan oikeasti, jos katsoo niitä WEF-foorumeita, niin nehän puhuu enemmän ja enemmän siitä, että meillä se tulee olemaan bionisia tunnisteita ja se, että ihmiset, niin kuin Harari sanoo ihan suoraan, että we are hackable animals, eli me ollaan hakkeroitavia eläimiä, niin kyllä nämä niin kuin oikeasti, sit kun miettii, että nämä on todella vaikutusvaltaisia ihmisiä, jotka juttelee tällaisia, ja tosissaan, niin kuin, vaikka toi, mitä Mikko tuossa toi esille, että kun Lundmark sanoo tälleen, niin mitä tulee tapahtumaan niin kuin tulevan jonkun muutaman vuoden aikana, että päästään noista puhelimista eroon, niin kuin siis se, että ihmisten pitäisi niin kuin pohtia tavallaan, kun nämä niin kuin ihan suoraan juttelee tällaisia asioita, niin se on niin kuin mun mielestä typerää enää leimata näitä miksikään salaliittoteorioiksi, koska me ollaan matkalla kohti tällaista niin kuin transhumanistista yhteiskuntaa, ja se mitä Jami on tuonut tosi paljon esille, että mitä enemmän me mennään tällaiseen niin kuin digi-ID, digitunnisteet, jossa lompakkokin on tavallaan siihen samaan liitetty, niin meillä ei ole enää mitään yksityisyyttä. Niin kuin tämä maailmahan menee aivan hulluksi, koska se mahdollistaa ihan semmoisen totaalisen kontrollin, jos me tiedetään, missä jokainen ihminen liikkuu, mitä se tekee, mitä se syö, mitä sen kehossa tapahtuu. Niin kuin
nämä on hurjia oikeasti ajatuksen tasolla jo nämä asiat. Niinpä, ja sitten, ja samalla tuossa noin, että kun toi linkittyy saman tien, että käykää tsiikaan se Graphene Flagship. Siinä te näette, että miten se puhelin tulee toimii. Et se on niinku teknologia, mihin on todennäköisemmin käytetty ihan käsittämättömiä määriä rahaa. Ja kun ei meillä ole tietoa mistään, että mitä nuo ihmiset tuolla oikeasti niinku tekee. Ne, joilla on oikeasti se kaikki valta ja raha. Se kaikki pääoma, niin sitä pystytään käyttämään semmoisiin asioihin, että ei niillä ole mitään ymmärrystä siitä, että mitä niillä on valmiina tuo kulisseissa. Ja sitten voidaan lähteä just tälle, että mä katsoin, kun toi Bluetooth-homma, niin sehän tuossa, ei tässä nyt varmaan olisiko viime viikolla tai tämän viikon alussa, niin se levisi kulon valkeena tuolla niin kuin somekanavissa, IG:ssä. Se tuli niin kuin joka toisen storissa ja mä kattelin sitä. Ja sitten mä olin vaan tällä, että no, en mä niin kuin ota tähän mitään kantaa, mutta niin kuin en mä nyt voi lähteä tätäkään niin kuin saman tien ampuun alas. En mä ymmärrä niin paljon tavallaan tuommoista teknologiasta, että mitä koodeja ne voi olla, mutta onhan tuommoinen noin, kun sä kattelet, niin sitä vaan tulee semmoista ihmeen numerosarja. En mä ole ikinä nähnyt semmoisia Bluetooth. Ne antaa aina sen, että kaikki laitteet tunnistaa, että siellä on Samsung ja siellä sitä ja siellä on tota, mutta nyt ne oli vaan niin kuin pelkkiä numerosarjoja. Niin tosi, en mä niin kuin osaa sanoa siihen asiaan mitään, mutta en mä nyt ainakaan niin kuin lähde niin kuin poissulkeen yhtään mitään asioita, koska en tiedä, mutta onhan se aika kummallista, koska niin kuin me eletään tällä hetkellä maailmassa, semmoisessa maailmassa, missä sä et enää voi luottaa mihinkään, mutta sä et voi samallakaan hylkää yhtään mitään. Joo, mä tuohon Bluetoothiin, niin Transu saa vastaa sitten, ja tuossa on myös kysymys, että voiko magneettikuvaukseen mennä, niin en osaa yhtään sanoa, että, mutta mä oon kerran käynyt magneettikuvauksissa, ja mulla oli semmoinen vyö, missä oli paksu solki, missä oli metallia, ja se, mä tunsin sen, kun se piti mua, niin jos ihmiseen dumpataan hirveät määrät jotain tämmöisiä aineita, niin mä en tiedä, mitä siinä voi tapahtua, en osaa sanoa siihen, mutta mähän kokeilin silloin tuossa tammikuussa, kohan se oli tammi-helmikuussa tästä Bluetooth-hommaa, missä mä olin ja siellä oli kaksi henkilöä, oli tietävästi ottanut injektion. Ja mä kysyin heiltä, että mitkä nämä laitteet on teillä, nämä kaksi laitetta. Ja se oli täysin sama, se on todella pitkä se sarjanumero, siinä on kirjaimia ja se menee sille jännästi. Mä kysyin, että mitä nämä on, että mitkä laitteet teillä lähettää tällaista, niin ei heti tiedä. Ei ollut. Mulla tosiaan, mä Mikko tein niin kuin viime syksynä, kun oli ekat huhut tästä, niin mä sellaisessa tilaisuudessa, jossa oli vaan valtava määrä ihmisiä, niin tosiaan kokeilin tahallaan, niin niitä oli aivan järjetön määrä, niitä kummallisia pitkiä koodeja, ja mä otin vielä niin kuin kuvakaappausta, kun mä pyöritin sitä niin kuin menemään, koska niitä oli aivan loputon määrä. Et mulla on ihan videokuva tallessa siitä, niin kuin, mikä on täysin, en mä osaa selittää, mistä siinä on kyse. Joo, ja mä vielä tämän, ja mä vielä halusin itse, mä ajattelin, että onko joku vika tässä puhelin, onko mä hullu? Mä menin semmoiseen paikkaan, missä ei ollut mitään muita laitteita kuin tämä minun oma laite ja minä itse, niin ei se löydänyt mitään. Mä oon useaan kertaan semmoinen täälläkin kokeillut sitä tällä vuorilla, missä ei ole muita ihmisiä lähellä. Ei löydy. Mutta sitten jos mä menen jonkun semmoisen ihmisen tai semmoiseen paikkaan, missä on enemmän ihmisiä, niin se löytää niitä samoja numeroita. Valitettavasti. Kuuliko Olli siellä? Onko Ollilla mitään kommenttia tähän saveen? Kuuleeko Olli? Joo, mä etin tälle töpselle, että saan akkua. Tästä taitaa lähteä. Niin joo, siis ehdottomasti tosi iso suositus tolle savihommalle täältä, että joo, siis tosi hyvä juttu, että se on vähän niin kuin just toi multakin, että nykyään ei tule syötyä sitä multaa tai ne porkkanat tulee pestyä ja niin edelleen. Ja savi on myös semmoinen, että jos sanoisi jollekin, että syö savea, niin kuitenkin suurin osa se, että yöt, en todellakaan. Tuommoinen niin kuin maan syöminen, niin se on tosi iso tabu ollut niin kuin tosi pitkään tässä tämmöisessä just kaikkien puhtauteen ja steriiliyteen uskovassa länsimaisessa sivistyskulttuurissa. Vähän niin kuin se on ne sivistyksen merkki, että
me erottaudutaan luonnosta ja me ei ainakaan, jos joku vauva yrittää laittaa jotain maata, just niin kuin hiekkaa tai sabea tai multaa suuhun, niin sitten tosi nopeasti kielletään, mutta se on ollut niin kuin kuitenkin tärkeä osa, siis pieni osa, mutta kuitenkin tärkeä osa ihmisen ja monen muunkin vaikka nisäkkään ruokavalio, että kuulemma linnut tai siis monet lisäkkäät, kun ne syö vaikka jotain, kuitenkin siis luonnonkasvit sisältää aika voimakkaita alkaloideja ja tälleen voi olla vähän niin kuin rasittavaa sisäelimille, niin sitten jos tulee vähän liian voimakasta kamaa, ne tietää intuitiivisesti etsiä sen lähimmän saviesiintymän, niin se sitten sitoo kaikenlaisia myrkkyjä hyvin, että kyllä ehdottomasti nyt taas ilahduin, kun tuli mainittua tämä savi, että niin todellakin, jos on mitään tahansa tämmöistä, mitä ei jotenkin kehoon kuulu, niin sitten save vaan kehiin ja monestihan se on vähän silleenkin, että noi tommoset, niin kuin aikaisemmin oli puhetta siitä, että tulee miinusmerkkistä varausta siitä jostain jutusta, en muista mikä sen nimi oli, niin monesti se menee just vähän silleen, että ne pahat asiat, mitä olisi hyvä saada pois kehosta, niin ne on positiivisesti varautuneet, että ne on elektroniköyhiä siis. Ja sitten jos saa jotain, yleensä taas ne hyvät ja puhistavat jutut on elektronirikkaita ja sitten ne tosiaan imee itsensä ne huonot jutkat ja poistaa. Ja sitten sitä nyt voi täydentää tavallaan silleen, että jos on perussavi, niin se, se niin kuin absorboi, eli niin kuin sitoo jotenkin niin kuin sisäänsä niin kuin sitä huonoa kamaa. Mutta sitten on myös adsorptio, eli ei AB, vaan AD, niin kuin David, adsorptio. Niin sitä taas tekee aktiivihiili ja sitten zeoliittisavi. Niin siinäkin voi vähän silleen saada niin kuin molemmat, että eri savet tai tämmöiset eri puhistavat aineet sitten puhistaa eri juttuja. Että en tiedä tarkemmin, että mikä just, tai mikä kombo on sitten kaikkein paras just näihin vaikka piikkihaittoihin tai jotain tällaista, mutta se on vaan niin kuin hyvä tietää, hyvä pitää mielessä. Ja mä ottaisin kyllä ihan ekana käyttöön just sellaiset, tosiaan, mitä on käytetty iät ja ajat hyvällä menestyksellä ja millä on tämmöisiä ihan niin kuin tosi luonnollisia perinteitä, vähän niin kuin ruoka-aineina, kuten se multa ja savi. Ja sitten ottaisin niitä joka tapauksessa ihan yleisistä terveyssyistäkin takaisin, että just kun se tavallaan se medikalisaatio on just sitä, että jotenkin myrkyttämällä koitetaan manipuloida joku vaikka veriarvokohille, että saadaan kolesterolit alle vitosen tai jotain tämmöistä. Ja sitten on hirveästi sivuvaikutuksia, joista nyt ei niin paljon puhuta, mutta niitä on. Ja ne on about kaikki aina negatiivisia. Että no, joskus saattaa olla, että hups, josta Viagrasta tulikin jotain stondista, että saattaa olla tavallaan joku positiivinen sivuvaikutus, mutta melkein aina ne on negatiivisia. Jos sä myrkytät itsesi, niin siitä seuraa paljon kaikkea huonoa. Mutta sitten just tämä, että tekee tällaisia peliliikkeitä, että ottaa sen saven ja sen humic acid, fulvic acidin käyttöön, niin saa tosi paljon positiivisia sivuvaikutuksia, että just niin kuin Launonen sanoi, että jos se ei anna, niin ei se otakaan. Kyllä. Joo, iso ääni tuolle savihommalle. Ja sitten sen on huomannut tässä vuosikymmenien varrella, että kaverilla nimeltä Rauno Moilanen, niin jotenkin tuntuu, että hän on jotenkin aina löytänyt niin kuin hyvän bentoniittisaven jostakin. Että hänellä on ollut eri firmoja, mutta sitten jotenkin mä oon aina katsonut, että mitä Rauno tällä hetkellä myy, niin ne on ollut jotenkin tosi toimivia ja hyvänmakuisia ja hyvin sekoittuvia ja varmaan sille aika laadukkaita savia. Ja sitten esimerkiksi tällä hetkellä ihan kiva on myös ruohonjuuresta saa sitä Argital-nimistä vihreätä savea. Sekin on ihan kiva. Siinä ei suositella juomaan sitä pohjalle jäävää savikerrostumaa, että ihan vain juo sen veden ja heittää ne pohjat sitten vaikka pois. Olisiko siinä Fransu? Mulla on Fransulla. Joo, mulla on Harille kysymys, että nyt kun on naiset on hyvinkin paljon nyt, niillä on tuon injektion jälkeen, niin noin naisten vaivat niin kuin sulle räjähtänyt käsiin, niin mikä siellä niin kuin nyt puuttuu vai onko se vaan se, että keho nyt poistaa rankalla tahdilla niitä myrkkyjä? Mikä siinä on nyt ongelma sitten? No se sanotaan näin, että meidänkin hormonijärjestelmä tai yleensä kun mennään solutasolle sorkkimaan sitä asiaa, että eihän niin kuin tahallisesti olla vikatila, niin se menee niin, että jollain, kellä on esimerkiksi herkkä puoli, on nämä hormonaaliset asiat, niin sille käy ehkä koviten sinne. Jolla taas on ehkä taustassa geniittisessä perimässä taas pumppuasiot, hänelle käy taas sinne, jolla voi olla rasituksessa just sit keuhkoa, että se vähän riippuu siitä, tai näin minä sitä asiaa niin kuin näen. Et meillä on tietynlaisia vähän kuin, että Rellu 2001 vuosimallis on tällainen tyyppivika. Ja sit, kun siinä on se tyyppivika, niin totta kai sieltähän se hajoaa ensimmäiseksi tai oireilee.
mitä ikinä siihen sit, niin kuin tapahtuu. Mulla on näin, tälleen mä sitä asiaa ajattelen. Ja jos itse jatkan tuohon, niin jos ajatellaan noita naisten vaivoja, niin jos vaikka ajatellaan tästä injektiosta, että se tosiaan se S-proteiini kiinnittyy sinne ACE2-reseptoreihin, eli se vaikuttaa just sydämen ja verisuonten toimintaan. Ja plus sitten se, että niin kuin ne modernan nanolipiditutkimukset, joita on tehty Luciferianilla, niin osoitti, että ne niin kuin hakeutuu ne nanolipidit myös sinne niin kuin munasarjojen alueelle, niin siellä on tavallaan niin kuin mun mielestä semmoinen double trouble menossa, että niin kuin se on jotenkin hyvin ymmärrettävää, vaikka siihen ei mitään niin kuin, mä en ole vielä nähnyt mitään niin kuin vedenpitävää niin kuin tutkimustulossa tai muuta, mutta tämä, että vaikka on näitä kuukautiskiertohäiriöitä tai kummallisen runsasta vuotoa, kaikki tämä, niin se on jotenkin ihan tosi ymmärrettävää, kun ajattelee, että siinä tulee niin kuin aika paljon sellaista elementtiä, mikä voi sotkea sen hyvin pahasti sen normaalin kierron. Joo, eli niitä vuotoja tai sitten, että kuukautiset puuttuu kokonaan, niin sitä on ennen tota koronapiikkitouhuukin ollut ihmisillä. Ja se, näin mä asian näen, että se on niinku tavallaan heikkous sieltä, että sitä jokaisen eri tavallaan tällaisen persoonan tai yksilön asioita pitää katsoa sen yksilön näkökulmasta ja lähteä niinku hoitamaan sitä, että välttämättä sama asia käy kaikille. Mutta tuossa, mitä Jami sanoi niinku näistä tällaisten urheilupuolen tai fitness-ihmisistäkin, niin siellä saa helposti viikatilat päälle. Esimerkiksi nyt vaikka naiset näihin kuukautisongelmiin. Eli siellä tietyt asiat menee alas, niin kohta huomata, että minnes kuukautiset hävisi ja hiukset tippuu päästä. Ja ihan samanlaisia asioita, kun nyt tulee näistä piikkiproteiinihaitoista, voi tulla siitä koronarokotteesta. Sitä joutuu sitä immuunijärjestelmää joka tapauksessa niin kuin tukemaan. Jopa tällaisia tapauksia on ollut tota niin maailmalla, että on siis yritetty myrkyttää henkilöä taatustappavalla tavaralla, mutta sillä on riittävän korkealla vitamiini- ja kivennäisainepitoisuudet, niin ei lähe, ei kuole. Eli roppa on loppupelissä aika ihmeellinen, mutta sillä pitää olla maksimaalisesti työkaluja. Se on mun näkemys. Joo, tämä on erittäin mielenkiintoinen tämä kuukautishomma. Siis tuossa on ihan valtava määrä siis naisia laidasta laitaan ikäluokkaa, että toiset vuotaa kuin seulat ja toiselta on loppunut kuukautiset kokonaan ja toiset ovat alkaneet vuotaa niin kuin paikka niin vuosien jälkeen. Että onko tässä esimerkiksi tämä, että jos nuori naisi tuossa eräs mun pitkäaikainen seuraaja sanoi, että hänen tytär oli, oliko se nyt sitten viime, se oli itse asiassa silloin, kun nämä aloitettiin nämä massapiikitykset silloin 2021, oliko se kesäkuussa, milloin ne aloitti, Helsingissäkin oli niitä pitkiä jonoja, varmaan muistatte, niin hän oli jossain tämmöisessä kauppakeskuksessa töissä, missä oli pääkaupunkiseudulla niin ihmisiä paljon, niin hän sairasti kärsi näistä shedding-oireista, näistä niin kuin nimenomaan näistä, mitä ollaan tässä keskusteltu, niin hän sanoi, että se on vuotanut ihan tautiset määrät verta ja sitten loppuuko seinää ja sen jälkeen ei ole tullut enää mitään menkkoja. Eli onko tässä niin sanotusti se depopulaatio, mitä tässä nyt niin sanotusti tehdään, niin onko tämä se? Ja tiesittekö, tuostahan myös lääkäri Antti Heikkilä laittoi Twitteriin aikoinaan ihan tutkimustakin siitä, että potentiaalisesti tämä S-proteiini, kun aiheuttaa näitä veritulppia myös, niin voi aiheuttaa niin kuin mikrotukoksia myös pieniin verisuoniin, mitä esimerkiksi penis on täynnä. Niin näähän on myös tällaiset erektiohäiriöthän on myös lisääntyneet, mutta ne on myös sellaisia, että niistä ehkä me kundit ei niin hirveän avoimesti haluta niin kuin huudella menemään, mutta tätä olen kuullut myös hyvin paljon, että ihmisiä on hakeutunut impotenssin takia lääkärille, että ei enää vaan toimi niin kuin normaalisti ja ei ole mitään selitystä, mutta ei vaan verenkierto riitä tuolla alakerrassa. Niin Heikkilä siitä tosiaan viime keväänä
huomattavasti parotteli, että tämmöinenkin mahdollisuus on olemassa. Oliko Fransulla siellä? Semmoinen kysymys juurikin tähän liittyen, näihin, tähän veren veritukoksiin ja näihin, niin tavallaan, jos, kun se on se yksi tota noin, niin juuri suurin ongelma nyt, minkä takia tuolla on ambulanssitkin kulkee varmaan koko ajan, suurin osa on varmaan just näitä nyt sydänverisuoniongelmia ja näin, niin, onks, niin siihen nyt pitäisi, mä itse katsoin just tuon nattokinaasin ja E-vitamiinin, mutta onko mitään muita Harrille kysymys, niin mitkä voisi auttaa tuohon verenkiertoon tai verisuoniston hoitoon? Joo, sitä, siinä on, nämä on sekä toimii urheilusuorituksiin nostavasti, mutta tota, niin myös toimii tähän, että siellä on arginiini muuttuu typpioksidiksi ja laajentaa suonistoa, sitten siellä on tietyt B-vitamiinit vaikuttaa myöskin siihen, että ne esimerkiksi niin kuin B3 vaikuttaa, että se laajentaa myöskin, niin kuin esimerkiksi arginiini typpioksidi, se menee myös ihan hiussuonistolle saakka, ja sitten taas omekalla se saa juoksevaksi sen veren, ja sitten tietenkin on se, että tota, riittävästi nesteen juomista, että tota, kroppa ei kuivu ja se ei sakkaudu. Ja sitten tullaan taas immuunijärjestelmän suojakuntoon. Eli niitä asioita sinne, mitkä vaikuttaa sitten piikkiproteiini blokkaavat ja tota, niin, sieventää niin sanotusti tuon koronapiikin aiheuttamia tuhoja. Eli se puoli kuntoon. Tätäkin on kysytty useaa kertaa, on kysytty tätä, en tiedä, että mä nyt itse siitä sivuutin vaan sitä, mutta on kysytty hirveästi, että uskaltaako sinne magneettikuvauksiin mennä, jos on, tota, on näitä on ottanut useita shotteja ihan, niin onko kellään mitään? Niin mulla ei ole mitään käsitystä asiasta. Joo, en mäkään niin lähde kommentoimaan mitään tuommoisia asiaa, kun rupeaa menee jo semmoisia, että Ei myöskään itse. Ei voi sanoa mitään tuohon asiaan. Mutta tuota, se, mikä mä tosiaan olen jo useamman kerran sanonut, niin se Kempen podcast, jossa on se Juha Kinnunen vieraana, se löytyy muun muassa Rumplesta, niin siinä käydään laajemmin läpi tota, niin kuin grafeenioksidia ja sitä, että sehän ei sillä tavalla lämpene kehossa, mutta en sitten osaa siihen magneettisuuteen sanoa niin kuin yhtään tasan tarkalleen mitään, että niin en lähtisi spekuloimaan. No. Sitten olisi tämä olisi, mikä ennen kuin unohtuu, niin, tota, niin halusitko sinä omin sanoa kertoa, että teille tehtiin sen edellisen striimin jälkeen verkkohyökkäys? Joo, se oli ihan älytön. Meillä on skip.fi-sivut on vielä niin kuin nurin, että voimapuotia. Joo, että siellä oli jotakin, tota, Shopify pitää saada jotain turvakoodeja, mitkä pitää sitten yhdistää sinne, että saa tota uudestaan noi maksusysteemit kuntoon, että siinä oli jotain, mä en tiedä, mitä sieltä sit on veivattu, ja sitten on asiakkaille tullut, kun DHL paljon lähetetään tavaraa, niin on asiakkaille tullut joillekin muutama, tai ei monelle, mutta muutamalle on tullut, että DHL mukamas pyytää 1,90 € tai 2 € jotain toimitusmaksua, kun mehän ne maksetaan. Ei asiakkaat ole pyynyt, mutta ne on saanut sieltä kato, napsastuu joku, kun on tehnyt tilauksen, kun ne on siihen maksupalveluun, niin ne on saanut sitten sen tota, sähköpostiosoitteen, minne se rupeaa sitten kalastelemaan niin kuin rahaa vielä. Että, tota. Mut sen verran voin sanoa, ja sanoin julkisesti ihmisilläkin tuossa noin, että Helsingistä tuli hyökkäys. Aika lähellä pystyttiin kyllä kartoittamaan, että mistä alueelta, ja 2 kertaa tuli, että toisen kerran, kun se tuli hakkeri uudestaan, niin sitten sen jälkeen sen kone hajosi. Oliko se tämmöinen perinteinen DDoS-situs vai tiedätkö sä yhtään, että minkä tyylinen tämä oli? Joo. En tiedä, mä en hirveästi noista asioista ymmärrä. Että oliko se kuitenkin ammattimamainen teko? Oliko se mitään? On ollut ammattilainen, joo, kyllä. Ei ollut mikään niin kuin huuhaa. Jos ajattelee, että paljon siellä on turvallisuuskuvio, jossa on Shopify-pohjaisia checkouttien kaikkea tällaisia, ja tota, se saadaan solmuun, niin kyllä siellä osaamista on takana. Niin vakavien asioiden äärellä ollaan. Joo, ja se ei ollut 3-4 tuntia siitä, kun se striimi loppui, niin saman tien tuli hyökkäys. Että jotakin otti kattilaa sitten ihan kunnolla. Semmoinen, että voiko siinä olla niin, että se on kato valtioukot sitten, koska ei, niillähän on kuitenkin backdoorit niin kuin aika moneen asiaan. No joo,
mulla oli tossa yksi kaveri, jos ollut halu lähteä vähän menemäänkin puristelemaan tyyppi, että tota, että voihan se olla, että tämä meidän oma tyyppi haluaa nyt kertoa, että tarkkaan, että mistä tämä on, mutta tämä on täysin mahdollista. Ja sain yhtä kautta tuli soitto mulle, että tota, että tietynlaisia hakkereita niin kuin virkavalta käyttää siitä, että sieltähän se on tullut tuo isku, että se on noin nopeasti tapahtunut ja sun muuta, että tota, ne saa ehkä omia tekosia anteeksi, kun ne tekee sitten paskahommia. Helsingissä hybridikeskukseksi Helsingissä on? Oh, onhan se siellä. Joo. Eikä ne noi verkkohyökkäykset, niin no, mitä laajamittaisempi ja mitä paremmin sen toteuttaa, niin ne ei ole myöskään ihan ilmaista puuhaa. Niin tota, sekin on vähän semmoinen jännä ilmiö aina näissä. Sepäs se. Joo. Mm. Ja noin nopeasti. Totta, niin reagoidaan siihen, että tota, kyllä siellä on ollut joku sellainen, mikä tot hommaa tekee kokoaikaisesti. Mä haluaisin tähän vielä loppuun. Miten sä, tota, otetaan tästä Lars tupe ihan tämmöinen pikkuinen tota, kysely ja sitten me mennään tuohon Harrinkaan tuohon noin. Niin, tota, niin miten sä itse, niinku, miten sä itse niinku, näet tämän tilanteen nyt, että sanoit, että olet itse ollut pikkasen unessa aikaisemmin ja seuraillut vähän sivusta sitä asiaa, niin miten sä niin nyt tämän näet, että sä oot varmaan muakin tässä jonkun aikaa seuraillut ja katsonut, niin mitä sä niin ajattelet tästä nyt? No tota, sitähän totta kai alkuun, kun ei ottanut niitä injektioita, niin sitähän tunti, että on niin kuin syyllinen joka asia. Ja tota, kaikki tyyliin sai sitä vertaistukea naapureilta ja sukulaisilta, että nyt on haettu ensimmäinen, on haettu toinen. Ja itse sitten totta kai lähdin hakemaan sitä vertaistukea täältä höyhytyskanavilta tavallaan. Että seuraamaan teitä. Ja en ole tosiaan tämmöisessä liveissä siellä kovia nimiä nyt ollut, niin tästä vähän niin kuin jännittääkin kuin haavan lehteä, mutta tota, niin kuitenkin niin. Niin sieltä sitä niin kuin, sellaista niin kuin, vertaistukea niin kuin, tavallaan lähtee ja näin poispäin. Että, mutta nyt on jotenkin niin kuin, taas kesäaikaa huomannut, että ei ole ollut sitä semmoista syyllistämistä ja muuta. Että, mä oon itsekin käynyt tuolla karaokea laulamassa ja vähän siellä sun täällä. Ja ei ole tullut tosiaan minkäännäköisiä oireita eikä mitään. Että tämmönen, en tiedä, mihin sitten menee nyt syksyllä sitten, että tota. Onko sulla mitään tähän lopuksi, niin onko sulla mitään, tota, onko sulla mitään niinku viestiä tai tämmöistä niinku ohjetta tai niinku ihmisille, jotka nyt pelkäävät ja uskovat tähän, niinku tähän hulluuteen, niinku, että niinku miten sä itse käänsit sen ajattelun niinku sellaiseksi, niinku, että sä niinku, että sä et enää usko tuohon, mitä tuo valtamedia syöttää tuolla sulle. Onko sun mitään vinkkejä näille ihmisille niin kuin antaa? Että? No en mä oikein, se on vähän hankalaa niin kuin sanoa, kun mä oon niin kuin aina ollut semmoinen ihminen, että en mä niin kuin usko niin kuin johonkin yhteen niin kuin iltalehteen tai johonkin, että mä niin kuin haluan tavallaan niin kuin muodostaa sen oman käsityksen niin kuin, ja kuvan niin kuin vähän selvittelemällä asioita. Se on aika hankalaa niin kuin varmaan monelle ihmiselle, joka ei niin kuin näe kuin sen yhden asian ja ottaa kaiken todesta, mitä niin kuin työnnetään, niin niitä on aika hankalaa niin kuin lähteä kyllä mitenkään käännyttelemäänkään. Että, tota, että itse ei ole sinällään koskaan tarvinnut käännyttää, kun mä oon koko ajan niin kuin ollut valappaana tämän asian kanssa ja sen takia niin kuin en lähtenyt niitä piikkejäkään ottamaan. Että, tota, mutta ehkä se jossain vaiheessa tuli se väsymys siihen itselle siihen niin kuin sen maskin käyttöön ja siihen hommaan. Ja sitten niin kuin ajattelin sillä sen niin kuin asia, että mä otan semmoisen tietoisen riskin, tiedättekö, että se tulee se tauti ja se tappaa, jos näin on ollakseen. Ja ei ole tullut, ei vaikka niin kuin olen tuota, tosiaan niin kuin sanoin, niin käynyt karaokeita vetämässä yleiseen mikkiin tuolla ja tapahtumissa tuolla ynnä muuta linja-autossa matkustanut kaikkea
niin on tosi paljon kevyempi olla, niin kuin olla kun ei anna sen kahleen niin kuin istua tuossa olkapäällä. Että onko sinua syyllistetty sukulaisiin tai ystävien keskuudessa tästä, että sinä olet erilainen? Kyllähän se niin kuin alakuuhan se oli sellaista, että aina joka puhelinkeskustelussa tyyliin kyseltiin, että joko olet hakenut rokotteet ja tai näin ei vissiin saanut sanoa, mutta niin kuin injektiot ja tämmöistä näin. Ja sitten voi eräällekin tuossa lähiomaiselle sanomaan, että jos ei kysehdyt lopuun, niin sitten loppuu puhelut, että mulla on oma näkemys asiasta ja sitä en tule muuttamaan. Mutta sitä syyllistämistähän oli niin kuin alkuu tosi paljon silloin, kun niitä ruvettiin niin kuin jakamaan. Niin siinä vaiheessa, kun sitä toista injektioa tavallaan ruvettiin niin kuin jo työntämään, niin nehän oli ihan hirveitä ihmisiä, jotka eivät hakenut sitä ensimmäistäkään. Et sitähän niin kuin kyseltiin koko ajan niin kuin joka paikassa niin kuin kadulla ja töissä ihan missä vaan, että joko olet hakenut. Joko olet hakenut toisen piikin, niin siihen kun vastasi vaan aina, että en ole hakenut vielä ensimmäistäkään. Niin sitten semmoinen olokien kohdatus tavallaan, että mitä ihmettä. Mutta nyt on niin kuin jotenkin huomannut semmoisen asian, että ihmiset on niin kuin jollain tavalla nekin, jotka on tullut siinä asiassa siihen tulokseen, että niitä kannattaa hakea, niin ehkä vähän ruvennut niin kuin epäilemään, koska sitä syyllistämistä ei ole enää niin paljon havaittavissa. Että tämmöinen. Ja sitten se, mikä tässä äkkiä vielä tekee mieli kysyä, niin kun hoitajista on hirveä pulaa ja näin poispäin, niin kukaan ei uutisoi missään sitä, että sieltä on varmaan 10 000 hoitajaa niin lähtenyt rivistä pois sen takia, että pitää niin kuin ottaa ne injektiot. En tiedä, onko yhtään hajulla tästä asiasta, mutta niistä ei ole puhuta. Ja 10 000 riittää. Niin. Että on paljon hajua tuosta asiasta ja se on niin kuin ihan uskomaton toi tilanne ja mekin kun Mikon kanssa ollaan myös tuolla Twitterin puolella aktiivisia, niin se niin kuin on aina niin kuin, esimerkiksi kun Linden jotain julkaisee, niin siellä on aina ihmiset niin kuin huutamassa, että no se johtuu sitä 48A:sta, että miksi alalta on tämmöinen pako, mutta sitäkin selitellään jotenkin jollain huonolla palkalla ja kaikkea muuta, niin kuin paskan marjat. Se on niin kuin, on palkkaukseen liittyviä asioita ja muuta, mutta sehän, niin kuin, koska se on estetty se työskentely, että kyllähän tuossa on ollut ihmisiä, jotka on lähtenyt alalta kävelemään ja osa on pystynyt olemaan muutaman kuukauden pidempään, kun on vaikka ollut sairastettu tauti alla, mutta siinäkin kun tulee se 6 kuukautta täyteen, niin se on joko piikin hihaan tai alalta ulos. Ja niin kuin tätä on niin kuin käyty niin paljon tätä keskustelua, että tuote, joka ei estä niin kuin tartuntaa eikä estä tartuttamista, niin sille, että miten helvetissä tämä voi olla tällä tavalla, mutta tällä mennään. Joo, tuossahan oli justiin, niin kuin, olikohan Twitterissä luin sitä asiaa, että miten joku vanhus esimerkiksi näkee sen asian, että jos semmoinen vaikka 80-vuotias Jorma saa sen tartunnan hoitajalta, joka on piikitetty, tai semmoiselta, joka ei ole, niin onko siinä niin kuin mitään eroa? Arvostaako se enemmän sitä omaa tautiaan se Jorma, jos se on saanut sen siltä hoitajalta, joka on saanut 3 tai 4 injektioa? Että niin kun se nyt on kuitenkin niin kun selkeästi niin kun nähtävillä joka tuutissa, että ne, jotka on paljonkin saanut niitä injektioita, niin ne vaan enemmän ja enemmän sairastaa sitä itse tautia. Niin totta kai ne myös levittää sitä. Että mihinkä se niin kun voi perustua tuo homma, että vaaditaan tavallaan niin kun enää tässä kohtaa. Tässähän oli itse asiassa mähän jaankin tuossa noin omalla tässä YouTube-kanavalla, niin jaan tästä Suomen terveydenhuolto tuhottu. Oli tuossa menneellä viikolla, kun se oli vai milloin se nyt oli, oli Ylen aamu TV:ssä juttua tästä, että siinä oli tämä Milla-Riikka Rytkönen, kun tämä nyt on tämä Tehyn tämä edustaja. Niin hänhän ei puhunut sanallakaan piikkihaitoista, ei sanallakaan, ja hän loppaa tuolla noin omassa Instagramissaan tätä, että hän luottaa tieteeseen, ja hän estää kaikki. Mäkin laitan hänelle viestin tuosta asiasta, että en ole saanut minkäännäköistä vastausta. Hän sanoi, että hän estää kaikki, niin kuin, jotka ovat niin kuin näitä piikkivastaisia. Että meillä on tällainen henkilö edustamassa hoitajia.
niin musta tämä on aika surullista. Että hän jättää, niin, niin, hän jättää tämän tärkeimmän asian niin kuin kertomatta tästä näin. Ongelmiahan on ollut terveydenhuollossa jo aikaisemmin, mutta tämähän niin kuin räjähti ihan totaalisesti tämän jälkeen, niin koska hoitajathan ovat nähneet sen kauheuden, mitä nämä piikit ovat tehneet. Niin, kyllä. Joo, näin on. Ja tuota, se on just mitä Ile sanoi tuossa melkein 4 tuntia sitten, että kun ei enää ole mitään niin kuin dialogia, ei ole mitään keskustelua, että me jutellaan keskenään tässä. Sitten se on se vastaanotto se, että blokataan suurin piirtein, kun, jos yrittää tuolla herättää keskustelua jossain Twitterin tai Instagramin puolella, niin kun ei sitä ole olemassa. No siinä on juuri viesti tähän liittyen. Joo, sen verran, jos vielä saa sanoa, niin sitten tästä lähden käymään tuolla lenkillä, mutta en tosiaan, niin mä haluan tällä, että tulin tähän keskusteluun, niin kuin millään tavalla provosoida niin kuin ketään, että joku olisi huonompi tai parempi oli ottanut tai ei, ja näin poispäin, mutta halusin niin kuin sen takia, niin kuin olin Mikon kanssa aikaisemmin tuossa niin Instagramissa keskustelua, että saattaisin tulla tähän lähetykseen käymään, niin ajatus oli se, että mä tämmöisenä tavallisena ihmisenä tavallaan, mikä en ole semmoinen niin kuin näkyvä öyhöttäjä, niin haluaisin niin kuin kertoa sen niin kuin oman tavallaan kokemuksen siitä, että miten minä olen tämän korona, niin kuin tämän pörönä ajan niin kuin, tavallaan niin kuin elänyt ja kokenut. Että, ja tässä on terveenä, just hakkasin 2 tuntia halkoja kirveenä tuossa, että vähän on heki pinnassa, mutta eikä ahittele kyllä, eikä ota sydämestä, että että tavallaan niin kun täytyy, ja on perskeleen hyvillään siitä, että en ole ottanut niitä injektioita, mistä ei koskaan vieläkään ole mitään näyttöä, että mitä niissä loppuviimeen on sisällä. Onko sen verran, kysyn vielä, kysyks mä äsken jo tuossa, onko sulla ollut sukulaispiirissä tai ystäväpiirissä näitä minkäännäköisiä haittoja? No niin kuin sukulaispiirissä ei sinällänsä ole haittoja ollut semmoisilla ihmisillä, jotka on ottanut, mutta sitten taas tunnen yhden hyvän ihmisen, kenen kanssa missä on käynyt kylässäkin ja on soiteltu ja näin poispäin, niin hänellähän tuli tosi kovia niin kuin raajahalvauksia näistä hommista ja sitähän ei niin kuin uskottu millään tavalla niin kuin tuolla niin kuin missään terveystalolla eikä muualla tuolla, ennen kuin hän toimitti sinne neurologian lausunnon, että sitten sitä ruvettiin niin kuin ottaa vakavasti sitä hommaa, mutta en siitä asiasta sinällään se viitti puhua, koska se on toisten terveyden ja koskevia juttuja. Niin se on, ymmärretään, joo. Mutta kiitos Lassi sulle, että tulit ja kiitoksia, että sai ottaa osaa, ja täytyy sanoa, että siinä varmaan moni kuulikin alkuun, että kun tosiaan kuunnellut ja tuommoisia isoja staroja julkiksi siellä niin kuin sinä itse ja Launonen ja muuta, niin siinä rupeaa tämmöisellä maalaispojalla vähän niin kuin ääni väpättämään, mutta kyllä se tästä nyt loppua kohden, niin rupesi laukeen tämä tilanne. No ei se mitään, uskaisit tulla, se on pääasia. Ei, ja ihan mahtavaa, kun tulit tänne juttelemaan meidän kanssa, ja niin kuin mun mielestä sulla on ollut tosi niin kuin tommoinen järkevä suhtautuminen. Tolleen mäkin olen ton asian ottanut, niin kuin, että hyvin varhaisessa vaiheessa mä niin kuin, ihan silloin keväällä 20 mä ajattelin, että jos se tulee, niin se tulee. Ja jos se on niin kuin hengenlähtö, niin sitten on. Että niin, ihan silleen, niin kuin, että minkä mä sille mahan, mutta niin kuin pelkäämään mä en ala. Ja ihan niin kuin sama tilanne kuin sulla, että still standing. Niin kuin tässä 2,5 vuotta myöhemmin. Ei muuta kuin hyvää kiitos Lassi. Hyvää illan sinne. Joo, illan jatkoon. Kiitos. Mun puolesta voi alkaa lopettelee tässä, että ei oo, mä oon ihan, ei oo mitään enää. Nää alkaa ole viimeisiä striimejä kyllä, niin kuin, että tämmönen, mä en usko, että tällä striimiä enää nyt sit tulee toista, että mä alan keskittyä, alan muuttaa vähän tyyliäni tässä, ja niin kuin tuossa Jamikin sanoi ja Anttikin aikaisemmin, että
pään seinään hakkaaminen käytännössä alkaa nyt olla pikkuhiljaa ohi ja katsomme tätä tulevaisuutta, niin, niin ei tässä nyt jaksa niin itseään maalittaa enempää, että asioita voidaan tietysti keskustella niin siis ylipäätään tai tuoda jotakin, mitä tapahtuu, mutta semmoinen herättely, niin se on käytännössä nyt niin ohi, että nämä striimit löytyy täältä, jokainen voi katsoa ja miettiä itse asioita ja odotella, että mitä tässä nyt tulee tapahtumaan ja jokainen tekee tehtävänsä, mihin kykenee auttaakseen tai herättääkseen ystäviä tai sukulaisia. Ei tässä oikeastaan voi tällä hetkellä niin mitään tehdä ja kaikki, jotka ovat sitten kärsineet noista piikkihaitoista tai haluavat panostaa omaan terveyteen, niin, niin muun muassa voimakuoti Harri Aminasta Skiffinlandin, niin suosittelen lämpimästi ja olkaa yhteydessä, jos omat hyvinvointi kiinnostaa ja laadukkaat lisäravinteet. No joo, siis no, mä voin ottaa tähän väliin näitä loppupuheenvuoroja, niin mä oon kyllä niin kuin Mikon kanssa ihan täysin samoilla linjoilla, ja mulla on nyt niin kuin viikon sisällä tullut itselläni sellainen, että mä oon ollut hiljempaa tuolla somessa, ja varmaan jotain kyllä teen ja tuun tekeen, ja sellaisista aiheista, mitkä tosiaan itseä kiinnostaa, mutta sen nimenomaan myös niin kuin striimin seuraajille, että paljonko kannattaa enää käyttää aikaa sellaiseen juupas eipäs inttämiseen ihmisten kanssa, niin ei siinä ole kauheana mitään järkeä, että niin kuin no syksy näyttää, totta kai jos tämä yhteiskunnan tilanne menee, että meillä on kohta taas jotkut sulut päällä ja passit käytössä, niin kyllä siitä varmasti tulee puhuttua. Mutta niin se myös, että mä haluan itse kanssa niin kuin ottaa uusia aiheita, niin kuin Mikkokin tuossa sanoi, että tuoda vähän semmoista erilaista tulokulmaa myös asioihin ja keskittyä myös vähän silleen possarimpiin juttuihin, että ei jaksa aina meuhkata näistä. Että meillä on niin paljon puhuttu ja tosiaan niin kuin Mikko sanoikin, niin striimit on tallessa ja storit löytyy kohokohdista ja julkaisut, että niihin voi aina palata. Kyllä, ja tuossa on muun muassa tuommoinen yksi asia, mikä näkyy tuossa toi fixit esimerkiksi, niin nämä alkaa nyt olla niin kuin viimeisiä miakkareita, niin kuin, että mä oon niin sanonut, että ei niillä ole mielenosoituksilla, ei niillä ole ollut käytännössä semmoista suurta merkitystä, koska se ei ollut kasvava trendi. Että mutta tässä on, niin kuin, alkaa niin kuin, olla niin kuin viimeisiä mielenosoituksia, että niin, nämä supon ulostulot ja EU-vihapuheen sananvapauslait, ja ne jaksa itseään toistaa, niin menkää ihmeessä kaikki paikalle kynnelle kykenevät, niin ja joo, varmasti semmoinen, niin kuin se mistä tavallaan itse kantaa nyt vähän huolta, että niin kaikkihan tässä on mahdollista, niin kuin, en mä niin kuin halua tosiaan pelotella millään ihmisiä tai muuta, mutta on tässä niin kuin ollut tosi huolestuttavia ilmiöitä tähän niin kuin sananvapauteen ja viestintään liittyen, että en tiedä miten pitkään voidaan niin kuin tällaisia striimejä tehdä tai mikä tämänkin striimin elinikä on, niin kuin, voi olla, että tämä säilyy, voi olla, että tämä lähtee kävelemään, jos olette tykännyt, niin ottakaa talteen ja laittakaa jollekin muulle alustalle, että niin kuin, mä varmaan tuonne token-tupeen varmaan laitan, mulla on sitten tämä tallentaa. Joo. Tästä, varmaan ihan seippinä voi olla fiksua laittaa niin kuin talteen. No että on se, että mä en niin kuin nähnyt tätä tarpeelliseksi sinänsä. Niin kuin, mä en tiedä riittää, että mulla potku tässä koneessa striimata tuonne kahteen palveluun, mutta kellarissahan on token-tupessa on hyvin paljon edellä. Mutta tietysti nämä lisäraarapinne jutut ja piikkihaitat, niistä paranneminen, niin se on tietysti kaikki kiinnostaa nämä asiat. Kyllä, mutta jos Antille ei ole muuta, niin mä annan Harrille viimeisen puheenvuoron ja sen jälkeen lyhyen pillipussin. Joo, eli tavallaan itselle vielä, jos nyt jäi epäselväksi, mitä tästä edes kun moni puhui, niin se vähän voi olla, että jollain on ollut vaikea sit seurata, mutta että ensin että kaikki lähtee yksilötasolta. Että joka ikinen ratkaisu, mitä tehdään, se lähtee yksilötasolta. Eli ei voi ajatella, että joku muu tekee, vaan itse pitää tehdä. Sitten seuraava on se, että tämä immuunijärjestelmä, se on se avain, se meidän oma terveys. Eli jos se menee, ei meistä tule tekemään mitään. Ja sitten taas tuohon ei voi luottaa tuohon terveydenhuoltojärjestelmään. Eli se suojajärjestelmä, immuunijärjestelmä, se pitää laittaa kuntoon. Sitten mitä paremmassa kunnossa se immuunisysteemi on, sitä vähemmän esimerkiksi näitä piikkihaittoja tulee. Mitä huonommassa kunnossa elimistö on, niin sitä pahempia niin kuin ne vaikutukset on. Ihan sama nyt, mitä siellä käy. No sitten kun on niitä piikkihaittoja, niin sitten tulee just näitä, mitä mä nyt mainitsin siellä, että teet korkealle, vähän niin kuin Jami sanoi, että missä voi olla ne määrät korkeimmillaan C, voi ihan huoletta iskeä 9000, jopa toista 10 000 milligrammaa jonkun aikaa. Tietenkin nakit, siitä oli se quercetiini erittäin tärkeä, kurkuman alkaloidit erittäin tärkeä, mutta myöskin maksan puhdistamista tarvii tehdä samanaikaisesti. Sitten sinne voi tiputella neemistä lähtien erilaisia yrttejä. Eli periaatteessa tuohon piikkihaittaakin on olemassa varmaan joku 30 eri tuotetta, mistä on varma, että ne toimii siihen. Mutta tuossa on niinku sellaista perusrunkoa. Ja aina kun sit roppaa kuormitetaan, niin se on aina maksa, mitä pitää auttaa selviytymään. Koska se maksa, kun lähtee menee tukkoon, niin se koko järjestelmä lähtee kaatumaan pikkuhiljaa. Eikö se maksaa vähän niin kuin ihmisen komposti? On. Niin, se laita auton pakoputkeen niin
tennispallo, mitä käy? Kone Sam. Yes. Onko se siinä? Se on siinä. Hei, kiitos Antille todella paljon, että olit tähän loppuun asti ja kaikille muille, Ilkalle ja Ossille ja Ollille ja kaikille Jamille ja kaikille ja ennen kaikkea Harrille. Ja, niin tota, ei tässä nyt, me emme voi oikeastaan muuta voi tehdä. Tämä on nyt tässä. Hei, kiitos. Kiitos näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Yeah. Se on hyvä. Näin. Hyvä. Kiitos kaikille. Moi. Moi. Moi.